Olen nyt kirjoittamassa yhtälöä. Menen lisää välinauhalle. Ja sieltä löydän kaava-editorin. Ja kun olen tässä kaava-editorissa, valitsen komentosarjan. Ja tästä voin valita haluamani vaihtoehdon. Tähän kirjoitan merkit ja siirryn laatikasta toiseen nuolinäppäimillä. Muut merkit löydät täältä. Menen sitten Accessories-valikkoon. Valitsen uuden kuvan ja rajaan sen, minkä haluan tiedostoksi. Ja tallennan tiedoston. Tämän jälkeen menen tehtävä-editoriin. Tällä työkalulla voit muuttaa tiedostoja ja kuvia HTML-merkeiksi. Eli lisään tässä tekemäni kuvan. Lisään sen tehtävä-editoriin. Voin lisätä tähän tekstiä. Ja kun olen valmis, painan koodinappia. Ja tehtävä editori muuttaa kaiken merkeiksi. Valitsen kaiken ja kopioin. Tämän jälkeen menen Abbit-sivulle ja siihen kokeeseen, johon haluan tämän kuvan ja tekstin. Liitän tämän koodimerkistön. Menen kokeiden hallintaan ja täältä voin esikatsella tätä koetta.